Lastentarhanopettajista on koko Suomessa suuri pula. Eli ollaan tutkittu, että pääkaupunkiseudulla lastentarhaopettajia puuttuu satoja. Eli näitä tehtäviä tekee sitten kouluttamattomat henkilöt, usein lastenhoitajat tai sitten jopa ihan henkilöt, joilla ei ole minkäännäköistä koulutusta alaan. Ja samalla tavalla se alkaa kostaantumaan myös sinne lastenhoitajien puolelle, eli siellä sitten alkaa näkymään myös se tilanne, että ei välttämättä enää löydykään henkilökuntaa, koulutettua henkilökuntaa heidän tehtäviinsä. No tietysti yksi asia on se, että koulutuspaikkoja yliopistoon tulisi tarpeeksi lastentarhaopettajille, mutta sekään ei vielä mun mielestä takaa sitä, että henkilöt, jotka koulutuksessa ovat, että he tulisivat kentälle töihin, eli sinänsä kyllä ne on ne työolot, työehdot, palkkausasiat, jotka on saatava kuntoon, että me saadaan tänne lastentarhaopettajat jäämään kentälle töihin.